heiluu. Luulen, joudutaan kohta kokeilemaan ilman ja taas korjaan laukata. Ja pitäisi käydä. Nyt vasen pohja. Katso seuraavalla. Okei. Uralle ja sitten uralle pikapalelle. Okei, ja aktiivisesti nousu. Okei, sitten taas koko vasta. Okei. Se on hyvin helppo ratkaisu siihen ongelmaan esimerkiksi tästä näin. Että yrität löytää nopeammin oman tasapainon, niin se ongelma on ratkaisu. Siis periaatteessa hevonenhan tekee se hyvin, mutta on vähän liian siellä edessä. Varsinkin tässä, kun se tulee se seuraava ensin nopeasti, niin siinä välissä. Suoristat itse ja pidät sen rytmin vaan yllä ja yllä. Ja sitten kun vähän se vasen pohjistus, niin siitä ei saa se aktiivisuus sitä loppuun. Uudestaan samalla tavalla. Sen jälkeen jatketaan tänne linjalle.